Kiitoksia. 6 vuotta on ollut erittäin hienoa aikaa mulla ja toivottavasti teilläkin. Meillä on ollut hieno valmennustiimi koko näiden vuosien ajan ja seurajohto tekee jatkuvasti hyvää työtä ja löytää uusia hyviä pelaajia. Ja niin kuin kaikki tietää, ihan hyviä pelaajia ei mitaleita tuu. Tämä oli 6. mitali 6 vuoden aikana ja tietenkin iso kiitos niistä mitaleista menee pelaajille. Ja kyllä tämä Rinkelinmäki on varmasti Suomen paras paikka pelata. Hieno hallo! Nämä vuodet ei varmasti unohdu ja kyllä mä tuun vieraille täällä hallissa ja katsoo jatkossakin HPK voittamaan jääkiekkoon. Hienot puistot jää, toivotaan teidän kaikille myös meidän joukkueista ja ei muuta kuin pelkut pystyy ensi vuonna uudelle HPK:lle. Kiitoksia!